Pueri olomot, munille styrä illubia sa tikkia selki tervuda id onne. Saami olmopäiville avutuvun patjin kolmolot jaaji, jolle taal saaji tuvun tehalas ja alla arvusas päivin. Äänä ja äänä holmo otsalli saame vuoda, ja perustuumi saami olmopäivai lassana mai jaaji sähkäi. Hallitan raamidit tiinki, että salmustahti päätti saami vuoda. Munille hui mohti tahti vaasiti moa saami vuotta pääselle kuevitajis ja tjuukijuvun tain oktavuodain. Mendo kukka lämmi lämmas tjikkujuvun. Tarvituhten politiikka poktelle Norgastaada aikumus assimileere sammelatseit ja tahle taan styrra vaagi, maitai majoriteetta servodakki. Norga almu hilpiässä nuhpaat ja oppas muuvat minkuin. Pohtimaan on mennuta saamitikin tiedostjekin tuottavuuden ja Suopahan komissiona raportta. Saami almuvaljuvun organa kallekää pukti hiedja soainnui ja avtsutusai Norga eistävältiä muu oaitnit pyrimusan täällä lauke houtuskuului. Millä tjelkasi tatsen, että Suopadäämi legukki häikin mihtun. Mi ehtuda, että tuolus verrivuodat njölkijuvujit. Mi fätti vuostivuudit vai naakuda manna viidaset. Ja mi taipsa styrservuda vehkin tamparkui. Saami almupäivi lemin oktsaspäivi. Puhkain le semma rekti tjevlohalla edjas saami tuogatsin ja kulttuurin. Saamille manga päällät. Ikavnudus okta vuokkille sammelas. Tälle rikudahkan mikkiä puhkaita. Saami digi pialis saavan vaimulas lihku päiväi ja lihku tuolaikin.